Hei, me ollaan lähdössä Helsinkiin! Tää jatkuu nyt vähän tosta edellisestä videosta, eli tänään on keskiviikko. Kun edellisessä videossa puhuttiin, niin me vähän huutokaupattiin juttuja, tai siis ostettiin huutokaupasta asioita. Niin nyt tänään me ollaan lähdössä Helsinkiin. Kello on nyt 9.30 aamulla, ja me ollaan oikeesti aikataulussa. Me sovittiin, että me lähdetään 10:00, ja me ollaan jo lähdetty ennen 10:00. Ja mulla on tänään tällainen vihreä villapaita. Ja sit mulla on tää tällainen takki, siniset farkut. Siis Valtsu lupasi, että mä voin käydä Zarassa, jos siellä ei sada. Joten toivotaan, niinku nyt kauheat toivomukset käyntiin siitä, että Helsingissä ei sada silloin, kun me ollaan siellä. Mä sain yllätykseksi vähän matkaherkkuja. Jee! Mä ehkä just pärjään näillä Helsinki osti. Tuntuu, että mun videoissa tulee sellainen kuva, että mä syön vaan herkkuja. Mutta tässä on todiste siitä, että mä myös syön omenaa. Me ollaan nyt siis toimiston pihalla, mutta mä luulen, että me lähdetään ihan just. 9.56 ja... Eka kerta ikin kun ollaan. Älä, nyt me lähdettiin. Aikataulusta. Hei hei. Tilanne on se, että me ollaan nyt Kotkassa. Me pysähdytään käymään Prismassa, koska Valde on mitannut, siis me ei otettu peräkärriä mukaan, koska se olisi aika hankala tuolla Helsingissä. Niin Valtsu on nyt mitannut silleen, että niiden kaikkien juttujen pitäisi mahtua tuonne lavalle ja sitten takapenkille. Mut me unohdettiin, siellä on 3 pöytää ja me unohdettiin ottaa mukaan joku sellainen, millä me saadaan ruuvattua ne jalat pois. Nyt me käydään Prismassa, että me saadaan sieltä joku ruuvimeisselisetti, millä me ehkä voidaan ruuvata ne jalat. Mua vaan jännittää se, että niitä jalkoja ei edes saa jotenkin pois. Kyllä aina pitää unohtaa jotain. Onkohan tossa on käsityökalut ja ne on varmaan täällä puolella. Täällä on tää sama, mikä mulla on. Tässä on vielä tällainenkin. Toi on ihan liian hyvä. No tämähän on aika kätevä. Pitäisikö ottaa tää? Ota. Se voisi oikeasti olla sulla aina vaikka autos mukana. Me ollaan nyt todettu, että Kotkan Prisma on paljon parempi mitä Lappeenrannan. Tää vähän muistuttaa jopa, no itse asiassa Tampereen Prismaa. Ja täällä on kunnon nämä leipomisosastot. Okei, en allekirjoita kyllä tätä. Matka jatkuu. Helsingissä ollaan. Mä oon taas ihan turistina täällä kuvaamassa kaikkea. Täällä on kyllä hyvä olla. Tänne me tultiin. Mua epäilyttää tätä. Taas mä epäilen jotain. Mut tää on vähän niinku kävelytie. Tuolla on joku jooga. Mä haluisin oikeesti joskus, että mulla olisi joku oma joogastudio just tollasessa rakennuksessa. Ja tällä näkymällä. Tuolla on muitakin ihmisiä hakemassa, joten me varmaan mennään tonne myös. Täällä on vähän sellainen tilanne, että me nyt vaan odotetaan tässä, että joko toi lähtisi eteenpäin. Ja sit me ollaan täällä vähän tien tukkeena, koska tää on tällainen kävelykoto. Nyt me tehtiin päätös ja me pakitetaan pois täältä. Just kun me alettiin pakittaa, niin nyt noi sit lähti. Tää on meidän vuoro. Saatiin eka pöytä kannettua alas ja nyt me haetaan lisää. Mä yritin kantaa tuoliin, mut mä en jaksanut sitä. Joo. Kunnon teho. Nyt on enää 2 tuolia. Eli nyt me ollaan saatu kaikki noi jutut alas, mitä me yritetään saada tonne ylös. No niin, eli tästä alkaa kohta erittäin traumaattinen hetki, kun mä avaan tota ovea ja mä vitsi tiputan noi avaimet tosta laidasta yli. Sit Valtteri tulee tohon paikalle ihan chillesti. Siit kyllä vähän huomaa, että sitä ärsyttää toi tilanne. Mutta onneksi toi ne ei kuitenkaan tippunut mereen, vaan ne tippu laiturille. Että luojan kiitos. No niin, nää mahtu helposti tänne. Siis ihan kauheeta, koska tossa näkyy tossa videolla, kun mä tiputin avaimet tonne. Ja siis mua niin paljon ahisti se, että ne oikeasti tippuu jostain tuolta välistä. Mä en ymmärrä, miten voi käydä noin, että tiputtaa avaimet kädestä.
nyt on onnistuneesti kaikki mukana. Pikku mutka tuli matkaa, melkein niinku, en tiedä mitä olisi maksanut se, että jos toi avain olisi oikeasti tippunut tonne mereen. Mä en toju, mulla on niin tyhmä olo ton jälkeen. Onneksi ei käynyt mitään, mut nyt me lähdetään syömään. Me saatiin auto platsan eteen, nyt me mennään nepalilaiseen, mikä on tossa ihan vieressä. Mut kiva, että löytyi parkkipaikka näin helposti ja just siitä läheltä, mihin me haluttiinkin. Siis miksi tässä on muka sakko? Se on liikennemerkki. Ei kyllä nähnyt yhtään. Meillä on nyt sakko. Meillä ei ikinä ole tolleen käynyt. Yleensä me ollaan otettu vähän sellainen tietoinen riski. Säytät itsesen pappaa. Täällä on kivasti hullut päivät. Eli ihan hirveästi olennuksia. Jes, mä pääsin käymään Zarassa ja mä löysin sieltä 2 toppia, musta ja valkoisen perustopin. Nyt me sit kävellään vähän täällä. Me ollaan nyt mummotunnelissa. Täällä on bileet. Tossahan me silloin tanssittiin. Siitä on videokin. Mummotunneli siis on Helsingissä sellainen yökerho kesäsin, mikä on just tässä. Tämä tila. Tämä tila. Mennäänkö täältä? Joo, koitetaan. Me ollaan saavuttu Lappeenrantaan! Tää on ollut kyllä aika pitkän tuntunen päivä, mutta vihdoin ollaan täällä. Nyt me mennään syömään ja varmaan oikeasti käydään unille, vaikka kello ei ole vielä se. Millä sä nauraat? Voitko puhua? Sulle. Miksi? Sun toi sun ilme. Siis tää loppu nyt. Siis tää mun video loppu nyt. Kelle sä osoitit mieltä noin pahasti toi 15 sekuntia? Mä haluan tietää. Tälle outolle. Ei se näyttikin siltä, kun sä repäsit tän, kun tää ois tehnyt sulle jotain pahaa. Koska ton takia ja auton takia mun video loppu. Sä oot vähän niinku pesuaine vastaava ja mä oon pyykin pesuaine vastaava. Pesuaine vastaava? Siis tosta vois tulla mun ammatti. Kyllä. Tuleeko tosta mun ammatti? Toivottavasti ei. Ellei sit saa tosi paljon rahaa. Ei pesuaine vastaava kohdista varmaan. Mä oon nyt valmistautumassa tällä hetkellä siihen, että mut viedään pizzalle jonnekin, mut mä en tiedä, että minne. Eilen, eli siis tänään lauantai, mulle sanottiin eilen, että mä vien sut huomen pizzalle. Ja mä olin ihan silleen, jes, kivaa, ihanaa, mihin me mennään. Ja mä en saanut tietää, koska se on yllätys. Mä aloin miettiä Lappeenrannan pizzapaikkaa. Mä ajattelin, että me ei ehkä mennä sit Lappeenrantaa pizzalle. Joten mä veikkaan, että me mennään johonkin, missä on maksimissaan tunnin ajomatka päähän. Mut siis mun mielestä on hauskaa, koska mä saan taas jonkun tällaisen pikku yllärin. Tää on niin kauheat, koska mä en tiedä, mitä mä laitan päälle, koska mä en tiedä, onko se oikeasti joku kotipizzatyylinen pizzeria vai onko se joku sellainen vähän hienompi. Et mitä mä laitan päälle, mut mä ajattelin, että mä laitan jotain silleen kasuaalia, mitä mä ehkä normaalistikin laittaisin, mut en mitään sellaista Michelin tähän ravintola illallisosua. Nyt mä oon valmis lähtemään pizzalle. Mä laitan tällaisen. Asun. Nyt me lähdetään. Ja Valdella lompakko nyt ehkä hukassa. Me toivotaan, että se on autossa. Muuten on huono juttu. Lompakko löytyy. Se oli autossa. Aika rumma tänne. Niin, sä tarvit kyllä uuden lompakon. Tässä on sulle. Oi, kiitos. Mä ostan täällä vaikka jotain karkkia. Valtsukka äsken kysyi mut veikkauksia, että miten kauan matkaa menee. Joten mun siis veikkaus on, että 30 minuuttia. Miltä kuulostaa? Ihan arvaukselle. Ihan arvaukselle. No, katsotaan kohta. Okei, nyt mä oon pihalla. Mä en tiedä. Me ei varmaan mennä mihinkään tunnin ajomatkan päähän, koska siis me ollaan tällä hetkellä Lappeenrannassa sellaisella alueella, mistä ei mennä valtatielle, tai siis niinku isolle tielle. Mistä pääsis jonnekin kauemmas, joten musta tuntuu, että mua ehkä yritetään nyt hämätä, koska me lähdetään ihan eri suuntaan. Koska täällä ainut ravintola, mikä täällä on, on tossa ja toi ei oo pizzeria. Ja tällä hetkellä mä pelkään, että mut viedään tänne Rakunanmäelle. Täällä on siis sellainen pizza-automaatti, mistä saa pizzaa automaatista, niin kuin, vähän niinku jostain juoma-automaatista. Mä toivon, että oikeasti me ei mennä sinne pizzalle, koska muuten mä oon tosi surullinen. Pizza-automaatti on jossain tuolla. Siis jäädäänkö me tähän? Pitää kuvaa vaikka kuinka päin.
Kiitos. Mikä tää on? Onks tää joku uusi paikka? Siis tänne on avattu joku tällainen uusi paikka. Ja tää on siis vähän tällainen ehkä oluttyylinen pizzeria. Siis Valtsu meni tilaan toisen pizza, koska se haluaa myös maistaa tuota margariittaa. Ihanaa. No niin, nyt meidän seuraava pizza tulee. Oi, tääkin näyttää kyllä tosi hyvältä. Nyt on pizzat syöty. Ihan hirveen täys olo. Mun mielestä on ihanaa, että tää ilta huipentuu siihen, että me mennään elokuviin kattomaan. Mikä se oli? Retribution tai joku. Joku toiminta-elokuva. Niin näitä on vaikea kuvaa. Meillä on nyt sunnuntain tällainen shoppailupäivä. Me tultiin Minyyn. Päivällä me käytiin, tai aikaisemmin me käytiin Motonetissa, mutta mä en tajunnut kuvaa sieltä mitään, koska me vaan kokeiltiin kypäriä. Mä unohdin eilen salille mun kengät ja nyt me mennään hakemaan ne sieltä. Mä näin ne äsken tuolla, että ne oli vielä tallessa, joten thank God. Mulla on jotenkin laiton olo tai sellainen olo, että mä olisin vaan käynyt pöllimässä jonkun kengät, vaikka nämä on ihan mun. Oho, Thrift King. No näkisitpä, kun oikeesti aletaan niinku Thrift Kingailemaan. Meillä on tänään jauhelihakeittopäivä. Tai siis varmaan koko jauhelihakeittoviikko, ensi viikko. Täällä on selleriä pilkottuna. Mähän siis luulin eka, että toi on polsternakkaa. Sitten tonne tulee lanttua. Me ollaan nyt tuoksuteltu näitä kaikkia vihanneksia, ei kun juureksia. Mikä on ollut sun lemppari? Varmaan selleri. Ehkä munkin. Se oli vähän kirpeä. Lanttu tuoksuu samalta kuin raaka porkkana. Jep, mä en tykkää lantusta enkä maustepippureista. Mut mä tiedän, että nää tuo hyvän maun. Nää on ekstran. Mehän ei puitu eilen mitään siitä eilisestä elokuvasta, mikä me käytiin katsomassa. Paitsi kahdestaan. Kahdestaan me puhuttiin sit tosi paljon, mut videolle ei oikeastaan mitään. Se siis kertoi sellaisesta liikemiehestä ja sen perheestä, kun ne on autossa, missä on pommi. Se oli silleen jännittävä elokuva, tai siinä koko aika tavallaan pysyi se jännitys yllä. Sitten tässä tulee vähän spoileria, eli jos sä oot menossa katsomaan sitä, niin älä skippaa tää. Siis se oli vähän hassu, koska se elokuva käytännössä koko aika kuvasi sitä autoa, tai sitä, niitä ihmisiä siinä autossa, että kun siinä on se pommi. Kun me ajateltiin, että se olisi silleen, että se alkaa siitä, että ne on siellä autossa, missä on pommi, sit se jatkuu sit johonkin toisenlaiseen toimintaan hommaan, että siellä räjäytellään yli jotain kerrostaloja tai on jotain moottorikelkkailua tai jotain sellaista muuta, mutta se oli koko ajan tuossa autossa. Se oli ihan hyvä elokuva, mutta ei ehkä sellainen just mikään Oscar-elokuva, eikä sellainen, että ei ollut Bondi. Ei ollut Bondi. Ei ollut sellainen, että hei, menkää katsomaan se. Mutta se oli ihan kiva lauantai-illan viihdettä. Nyt tulee siis mun lempiasia, eli porkkanat. Mä varmaan syön pelkästään nuo porkkanat sieltä keitosta. Me just koitettiin ränkätä vihanneksia. Ja mun top 3 on patatti, ei kun porkkana, patatti ja peruna. Ja Valdel on ylivoimaisesti peruna. Eli peruna ja peruna. Peruna, porkkana ja peruna. Okei, päivitys Valden lempi juureksiin. Eli Sipuli. Porkkana. Peruna. Tilanne se, että vissiin me tehdään kattilassa ja paistinpannulla keittoa, koska Valtsu vissiin ajattelee, että me syödään oikeasti noin paljon. Me varmaan sit syödään koko ensi viikko tota keittoa. No. Siis tää oikeesti on ehkä maailman parasta jauhelihakeittoa, mitä mä oon ikinä koskaan syönyt. Syödään nyt jauhelihakeitot ja sit me katsotaan Amazing Race. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tän videon tänne asti ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!